Kiitoksia, puhemies. On erittäin tärkeää, että Euroopan unioni selkeästi seisoo oman sitoumuksensa takana ja puolustaa ihmisoikeuksia kaikissa tilanteissa, jokaisen ihmisen oikeutta elämään. Valitettavasti tämmöinen vahva pro-life-näkemys ei tule tarpeeksi selvästi tästä mietinnöstä esille. Monissa kohdissa oli myöskin sellaisia elementtejä olemassa, jotka eivät vahvistaneet nimenomaan ihmisoikeusulottuvuutta. Joka tapauksessa tämä mietintö on parempi kuin ei mitään. On hyvä, että aika ajoin me pysähdymme näiden meille tärkeiden asioiden ääreen ja yritämme löytää myöskin sen yhtenäisen sävelen, millä tavalla ihmisoikeuksia viedään sitten eteenpäin niissä maissa, jotka eivät vielä ihmisoikeuksia tunne. Ja tässä kyllä Euroopan pitää myöskin omalta osaltaan olla uskottavampi omissa toimissamme. Meillä on edelleenkin Euroopan unionin sisällä monia ihmisiä, jotka elävät vailla ihmisoikeuksia. Romani ovat yksi esimerkki tästä monelta osin, ja sen vuoksi meidän pitää olla selkeämmin ja vahvemmin toimimassa sen puolesta, että minkälaista ihmisoikeusloukkausta ei tapahtuisi myöskään Euroopan unionin sisällä. Ja haluan vielä loppuun todeta, että myöskin uskonnolliset, erityisesti kristityt vähemmistöt tässä ovat jääneet huomioimatta. Monet niistä kokevat tällä hetkellä, varsinkin Lähi-idässä, että heidän ihmisoikeuksia poljetaan. Ja tässä suhteessa olisi voinut ottaa vahvemmin esittelijä tämän ulottuvuuden myöskin huomioon.